Sinne todella mahtuu paljon erilaisia tilanteita, ällistyneitä ja ei usko, luule, että tämä on esimerkiksi pilapuhelu. Kiljuntaa kuulu monta kertaa ja huutoa ja itkua. Tai sitten että meni vähän aikaa ennen kuin ihminen tajusi, mitä sille sanottiin. Sanotaanko näin, että se työpäivän luonne muuttuu tosi paljon siinä vaiheessa? Se, että sä tuot ihmisille tuommoisen tiedon, mikä muuttaa sen koko niin kuin elämän periaatteessa, niin sehän on ihan mieletön. Ei voisi niin kuin parempaa duunia olla.